Ja ensimmäinen minuutti alkaa täyttyä. Ja tilanne on The Seed, Ville, Harri, Niko, Kimji, Alfa, Niklas, Piki. Ja siinä sijaan kaksi auto, kaksi ja kolme, eli Harrilla on Villeen 2 sekuntia, Nikolla siinä 0,2 sekuntia Harriin. Kimji 4 sekuntia seuraavaan, Alkoholikki 6, Niklas 7 ja Tiki 2 seuraavaan sinne. Alko! Sieltä käydään kovaa kamppailua. Valttia, valttia. Nopein voittaa, mutta ei. Tilanne on edelleen Stig, Harri ja Mikko Uoni tuosta kolmanneksi, Ville siinä neljäntenä ihan kannassa. Kingi, Alko, Niklas, Kiki. Alko! Alko vaan suoraan! Alko! Ajetaan nätisti! Nyt vähän happea joka jätketään. Hyvin tää menee. Ville, Mikko Ruu, Kimji, Alko, Tiki, Niklas. Ja Stigillä 22 kierrosta, Harrilla 21, Ville 21, Mikko 20, Kimji 20, Alko 19, Tiki 18, Niklas 17. Ja Ville ajaa siinä oranssia kanssa, vaan tämän tilaa siinä
On vielä mitään omalla kierroksella. Sillä on sitten todella omalla kierroksella kiinni niistä ja niistä lähtee. Nopeimman kierroksen on tykittänyt tänään pääfinaaliin Vesa 99.0. Ja Ville on 3 sekunnin päässä Harrista ja kakkossijasta. Johtoauto edelleen monilla kierroksilla menevä oranssi F430 The Speed ajajalla. Ja nyt on 1.5 sekuntia enää Ville ja Harri välinen ero. Kiitos. Koppa siinä keskellä, koppa varokaa keskellä rataa. Ja näin on 6 minuuttia täyteen. Ja Stig edelleen johtaa 33 kerran. Harri 31, Ville 31, Mikko U 31. Ja Kim J 30, Alko 29, Tiki 27, Nikos 27. Eli Vesa on edelleen 2 kierroksen pallon kakkoseen. Ja siinä on Harri ja Ville, niin samalla kierroksella ja 2.5 sekuntia alta. Ja nyt on 0.6 sekuntia. Nyt on kovaa kiloa jo kakkossijasta. Ja 7 minuuttia on ajettu. Tilanne edelleen puuttumattomana Stig, Harri, Ville, Mikko, Kimki, Alko, Niklas, Stigi. Tässä järjestelmässä on menty jo aika pitkään. Ja Mikko on noussut siihen ihan Villen kantaan nyt. Se on 2 sekunnin päässä 3. sijassa. Tässä voi vielä viimeisen 3 minuutin aikana tapahtua mitä vaan. Ja 8 minuuttia täynnä. Mikko maalissa, Kimi maalissa, Tiki maalissa, Harri maalissa, Ville maalissa, vielä Alko ja Stigi maaliin sieltä, Alko maalissa ja Stigi maalissa, kaikki maalissa. Ja voittaja Stig 45, Harri 42, Ville 42, 95.